sä olit viime vuonna tämän Suomen Ultra Trail Tour Finlandin kokonaiskisan voittaja. Miten tota sen jälkeen, viime lokakuun jälkeen, niin on vuosi sujunut? Joo, no mä olin talven Taimaassa treenaamassa. Sitten mulla tuli tossa, tai oli plantaari faskia vaivaa siellä useamman kuukauden verran. Mutta sain kuitenkin semmoisen ihan hyvän treenijakson sitten MM-kisoihin. Ja sitten MM-kisojen jälkeen, niin siinä tietysti palauttelin muutaman viikon. Ja sitten sain hyvän taas joku kuukauden verran treenattua, kunnes sitten loukkasin polven tuolla polulla omalla treenilenkillä. Ja meni niin pahasti, että sitten polven toi sivuside vähän repesi ja joutui sitten pari kuukautta on tässä kuntouttanut siitä. Mut sä oot nyt lähes kuitenkin tänne Nuuksio Klassikille, jonka reitillä ollaan nytkin, niin ultramatkalle Nuuksio 70. Millaisiin odotuksiin tuollaisen kuntoutusjakson jälkeen sitten lähtee? No joo, mä oon nyt kolme ja puoli viikkoa tässä päässyt juoksemaan, että vielä vähän silleen puolikuntoisena, tai on niinku jalat on terveenä ja kroppa on terve ja täynnä energiaa, mutta sitten ei ehkä kondissa ole ihan niin kuin paras mahdollinen, mutta lähdetään nyt tekemään semmoista hyvää suoritusta. Maaliin pääsy on tietysti ykköstavoite, mutta kyllä mulla se edellisen vuoden reittien nyt on mielessä, että kyllä mä uskon, että hyvällä suorituksella sekin on ihan mahdollista rikkoa. Ja uskon, että jos sen itsestä rikon, niin joku tulee kyllä tänä vuonna sen rikkomaan, että ei se mikään huippusuoritus ollut viime vuonnakaan. Että ja tää on nyt vähän paranneltukin tää reitti paikoittain, niin okay, se voi olla vähän nopeampi. Hyvä. Tervetuloa kaikki. Aloitetaan päivän polulle jo. Saa niinku sitä tuntumaan siihen. Mut sitä peruskestävyyttä pystyy ihan leittämään niin tielle tai polulle. Ei se niin väliä. Mitä on AV ja LV? Alkuperuttelu ja loppuperuttelu. Ja sitten myöskin niin kuin talvikaudella, vähän niin kuin milloin rakennetaan niitä pohjaa, se peruskestävyys on siellä niin kuin pääasiassa tai niin kuin isossa roolissa, mutta sitten vauhtikestävyys, harjoituksia kannattaa pitää siellä mukana myös niin kuin ylläpitänä. Mutta se ei ole vielä niin kuin isossa roolissa, noin vauhtikestävyystreeni. Viime vuonna toimi ihan hyvin, mä luulen, että se on ihan just riittävä. Miten siitä, jos vetää liikaa? No sehän voi aiheuttaa sen, että niin vähän laimenee liikaa noin suolassa. Niin kovassa. Sitten imeytyneen teikkeen kerrallaan. Että sitten et sehän voi olla hyvin vaarallista, jos suolat laimenee liikaa. Niin. Hyvää huomenta. Kello on 3.30 aamulla. Kärsin tuossa puoli tunti sitten. Se on kisa-aamu. Startti on 6:00, eli 2.5 tuntia vielä tässä aikaa. Vetää hyvä kevyt aamiaine. Sitten lähtee vähän lämmittelemään ennen kisastarttia. Eilen vedettiin tämän pidin luennon tuolla tässä hotellin Nuuksiossa. Kuinka valmistautuu ensimmäiseen polkuultraan. Ja siellä oli tosi paljon osanottajia, joka oli hieno nähdä. Mutta ei siinä. Mä näytän teille, mitä mä vedän aamiaiseksi. Okei, tässä on mun aamiaine. Tosi kevyt. Ei tässä enää pari tuntia ennen kisaa kannata mitään isoa ateriaa vetää. Ja eilenkin on tullut hyvin syöty, niin ei tässä ole mikään edes kova nälkä. Mutta tässä mulla on ihan vettä. Mä oon vetänyt suunnilleen 0,5 litraa naamaa. Sitten tässä mulla on Simpassi urheilujuomaa. 0,5 litraa, minkä mä vedän vielä Lärviin. 2 kypsää banaania ja sitten 1 suklaataateli Simpassi energiapalkka. Ultran startti. Muutaman minuutin kuluttua. Toivotan kaikille oikein hyvää kisaa. Siis kiva kokemus, tosi siis kuuma. Kiitoksia, Terho. Ai että teitä on mahtava porukka tässä jo lähtöalueella. Tervetuloa vaan kaikille, jos ei joku tiedä missä on, niin ai, se on 70 kilometriä aikaa tietää, ne ottaa selvää.
jonkinmainen sekopäisyys täällä vaivaa, mutta hyvänlaatuinen sellainen. Mä oon 6 minuuttia. No niin, huomenta. Oot live-feedissä. Mitkä fiilikset? Ihan loistava. Pikku telakan jälkeen, niin mukaan päästä taas tosi hommiin kisaamaan. Jonkinnäköinen kaupapaikka sinne on otettu tänne maaliin tulijoille tuolla kesken reitit, jos me teidän seuraillaan, että missä vaiheessa, missä vauhdissa te olette, mutta sellainen yhteinen tavoite, että pidetään toisistamme huolta ja kaikki olemme maaliin tänään Nuuksiolle. Nuuksio Classic tapahtumassa. Hyvät polkujuoksijat, paikoillanne. Aja! Ja näin lähdettiin liikkeelle ja kuvausryhmä on mukana. Hurjaa kyytiä tänään.
amazing job. Eli kokonaisaika oli 6:32 ja hei, viime vuoden voitto aika 6:36. Sulla on ollut vähän vaikeuksia, mutta miten se on taas tiki? No rikkonainen kausi on ollut. Kyllä tää tuo taas yhtä totta, mutta tässä on hyvä lähteä vaaralla. Tuliko sellaisia onnistumisen elämyksiä jopa tuossa matkan aikana, kun tajusit, että täällähän päästään maaliin. Ja vielä aika hyvä aika. No tuli joo, vaikka vuosiväli tai puolivälin vaiheella niin oli kyllä vähän epäuskoa. Oli jalat vähän rampaa ja vähän suolaa ja vettä, niin se ei helpottu. Hyvin pystyi puristaa tuohon loppuun kiristää vähän maulia. Missä vaiheessa tuohon näin kampukset oli? Olisiko ne ollut 3-5 puolesta? No pakko kysyä, että miten tuollainen huippu-urheilija ottaa sen tilanteen, kun huomaa, että tässä ollaan ihan väärällä reitillä. Miten se tempaa henkisesti, koska mulla on ainakin tämänkin mahdollisen reilin tekemistä? Enkä tässä vähän tullut kokemusta, että pystyy olemaan pysynyt rauhallisena ja tekee virheitä. Pystyy niin paikkaan ja ratkaistu. Hyvin ratkaistu. Annetaanko aplodista tai Juuso Simantola mieletön suoritus? Jäi ja laitetaan eteen. No niin, tässä tosiaan vielä hoitajille tulee tällaiset puohjelmapullot. Luomu-urheilijalle huikeita suorituksia. Tämä on laitettu viime vuoden aikaan 3 minuuttia. Alle viime vuoden toistoa ja siellä on jotain huomioon. Se on Lucio 70. Prize giving ceremony for men's category Lucio 70 Ultra Trail Run. Voittaja on kultamitalisti, winner and the gold medalist, Salomon Suunta Trail Team Finland, Juuso Simpanen. Juuson aika on 6:33:01. Ja sehän on myös reitti ennen. Toinen ja hopea ajalla 6:37:02. Jussi Kumpula. There's your prize. Cool. Thank you. Päivän kolmas bronssimitalisti ajalla 7:35. Anteeksi, 7:37:55. Jani Saarinen. Ja Mikko Laurila 12:11:27. Ja se tarkoittaa sitä, että saamme valmiin.
tässä on vielä tulos liukkaa tulematta, eikä näy vielä ennakkopisteeltä, mutta nyt hyvät ystävät Sami Vallinkoskelle viimeiset fiilikset tässä vaiheessa. Sami on tulossa jonkin ajan kuluttua, aivan hetken kuluttua tänne maalialueelle, joten ei muuta kuin ripin rapi tänne näin ääntä kohti ja odotetaan Samikin sitten ilolla maalialueelle.